Эй, Лиза, там пени Teme uha popcornia. Yom mehua. Neljä kolme kaksi uksi perjantai. Perjantai. Hei, kiela on yksi toista olla. Jon kahve ja piran sarjakuva. Uritan urheilla, mutta hyvin usein olen liian lai. Menen suihkuun. Harishin kampani ja menen nyt nukkumaan. Teen töitä iltaisin. Sarjakuvan piirtäminen ja kahden viran kielen oppiminen. Hyvä, hämmentä. Menen kaupan ostamaan vettä.